kun me dupataan ne suomeksi. Ja biisejä on duppattu vaikka kuinka paljon ja tänään pari näytettä näistä. Ensimmäinen näyte on meikän duppaama kappale nimeltä Give It To You. Sen esittää siis Robin Thicke ja Kendrick Lamar ja tän tahdissa saa bailata ja aamu starttaa hyvin. Hei. Yeah. Yeah. Baby, baby. Yeah. Baby, baby. Hei, hei. Tyttö, anna se mulle. Tyttö, tiedät mitä se tekee. Tyttö, anna se mulle. Mulla on jotain aivan uutta. Tyttö, anna se mulle. Pistä kaiken sen sun päälle. Tyttö, anna se mulle. Wow. Mulla on lahja sulle. Mulla on tämä sulle. Pieni vikin sulle. Iso pusu sulle. Mulla on hitti sulle. Iso kikki sulle. Anna mun antaa se sulle. Baby, baby. Mun pitää soittaa sulle. Mulla on ruoska sulle. Musta auto sulle. Pistä parastani sulle. Tiedän, että haluat alkaa sekoilla. Tiedän, että haluat alkaa tanssiin. Tyttö, tiedät, että näytät niin pahuksen hyvältä. Näytät, kun oisit tippunut taivaalta. Enkeli. Tiedät, et sä oot iso miehen itkemään. Haluan antaa se sulle läpi yön. Ja tehdä kaikkea, mistä fantasioit. Tule totuus, oh baby. Mä teen sut niin mahtavaks. Annan se sulle. Tyttö, anna se mulle. Tyttö, anna se mulle. Lika, anna se mulle. Friidu, anna se mulle. Friidu, anna se mulle. Millä tavalla tuo ero? Girl. Muistatko mikä se on englanniksi? Friidu. Se oli girl kaikki. Sä vaan kuitenkin halusit mä halusin heittää vähän omaa twistiä siihen. Dub. Duppausala Viki kappaleesta Give It To You. Ja eiköhän toista pistä putkeen. Tää on Bruno Mars. Pakko sanoa, että tää on jo legendaksi muodostunut duppaus. Moro. Tiedätkö, että näytät vielä paremmalta kuin mitä sä eilen näytit? Ja silloin kun suutelit mun huuliin, niin tiedätkö, että rupes höpöltä tuntumaan? Se on uskomatonta, sulla on seksi kemikaaleissa, oh. Mennään. Sä oot paras tapa, miten voin paeta epätavallista. Maailma ei oo sua varten ja perhana ei kyllä muakaan varten. Nosta ylös, sano näkemiin. Anna vaan tuulen, mut vapauttaa pontikkaa. Vie tähtiin tänä iltana. Vie meidät spessupaikkaan. Paikkaan, johon mentiin viimeks. Semmosta settiä. Kyllä tuo aloitus toimii. Moro! Duppauksia tullaan tällä viikolla kuulemaan yleensä aamulähetyksissä paljon lisää, se on ihan varma. Eiköhän me joka päivä pistetään ja varmaan keskiviikko, kun se on meillä se duppantaa, niin silloin pistetään niinku ihan uunituoreet duppaukset. Jos odottelet jotain uunituoreita duppauksia, niin keskiviikkona niitä. Ja ehkä tällä viikolla kuullaan myös tää. Tämäkin on joskus dupattu. Tää on Avicii. Hei brother.